Kuunnelkaas pojat tätä. Ei saa. Vittu, mitä sä tuon teet? Mistä nää rummut kuuluu? Mulla on mopo. Vittu, että sulla paukkuu pakaan. Vittu, että pojalla paukkuu. Ei niin, mulle tuo mopo. Mopo! Mulla on mopo! On hieno. Mopo! No nääs. Mulla on mopo! No. Päivällä ajelen pitkin kuja, illalla katselen muiden kuvia. Ei vois vähempää kiinnostaa, kun tänne perässä ilostaa. Pannaan startaten. Mulla on mopo. Sulla on mopo. Mutta mummulla on pyörä. Mulla on mopo. Sulla on mopo. Mutta mummulla on edelleen pyörä. Mullahan mopossa vauhtiviivat. Laitan käymään illalla hiivat. Mopossa on tietotankki! Sillä mä ajelen spermapankkiin! Siis tää on todellakin toimiva biisi, ei niinku. Todellakin.